Minä olen Jari Moisio. Mä toimin vuokrajohtajana PK-yrityksissä. Mutta mikä on vuokrajohtajapalvelu? Yleensä tutustun ennakkoon yrityksen strategiaan, liiketoimintaan sekä tunnuslukuihin. Tämän pohjalta tapaamme yrityksen omistajan tai toimitusjohtajan kanssa ja lähdemme yhdessä käymään läpi minun palveluani sekä samalla tutustumme tarkemmin yrityksen liiketoimintaan. Tässä kohdin myös yleensä jo määrittelemme tarkemmat liiketoiminnalliset tavoitteet ja mittarit. Teemme nykytila-analyysin sekä katsomme yhdessä, mitä ovat ne muutostarpeet, joita liiketoiminnassa vaaditaan, jotta tulokset paranevat ja tavoitteet saavutetaan. Eli mitä pitää muuttaa ja miten. Tämän pohjalta konseptoidaan koko yhteistyön malli. Lisäksi määritellään toimenpiteet muutoksen aikaansaamiseksi ja minun toimenkuvani ja työtehtäväni. Lisäksi määritellään frekvenssi läsnäololle, joka yleensä on 1-3 päivää viikosta. Lisäksi sitten etäpäivät määritellään myös. Tämän pohjalta annan yritykselle hinnan, jolla työtä tehdään. Yhteistyö aloitetaan varsinaisesti sopimuksen laadinnalla. Siihen tarkemmin kuvataan toimeksiannon sisältö, minun roolini sekä vastuut ja velvoitteet. Sopimuksessa myös vahvistetaan hinnoittelumalli ja laskutusrytmi. Itse johtamistyö aloitetaan yhteisellä henkilöstön tilaisuudella. Siinä kerrotaan muutostilanteesta, minun roolistani sekä organisaatiosta, jonka kanssa toimin. Tämän jälkeen otan tehtävän haltuun tiimini kanssa ja lähdemme sitä toteuttamaan suunnitelman mukaisesti. Jos haluat kuulla lisää vuokrajohtajapalvelusta, ota yhteyttä puhelimitse tai sähköpostilla. Kiitos ajastasi. Moi moi!